Kembo. Pitäisikö meikäläisen muuta osentteri? Niin voi täällä. Mikä vaihtamassa gädisyyden? No, Heikki meni jo sentteri. No mitä helvetti. Ei siitä tuu mitään. Hei. Heikki, mitä vittua? Mitä? Lähtik. Ei kuulu. Lähtik Antti, kun Heikki tuli. Lähti. Saanko laittaa päälle? Joo. Kemboi pelirakentaja. Mistä lähti? Tästä lähti. Miks? Miksipä ei. Okei, okay, mitä me odotetaan? Okei. Okay. Ei vaivahalla. Aamunoidin aloittaa. Vittu. Se on mun ainut heikkous, kun mä senaan. Viimeksi voittanut aloituksen joku 2013 ja sit sä oot sentteri. Mä pidän omaa miehän tän. Mä otin omaa miehän. Ja sit mä luistelen sit ohi. Okei. Okay. Jaha, se on siin. Hei. Oh, se on siin. Ujutus. Oppikirja mainit. Se oli varma näköinen. Ei syöttäjää! Miten? Haist vittu! Aijaa! Mutta mikä sukellus? Sukellus! Ei nyt mä muista. Kyllä! Se on siin saatana. Hei! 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 Väärä kulma. Onks teillä Antti jotain salaiset perhekeskustelua siellä välillä, kun tarvii mikkiin näpytellä on offi? Se on aina. Kiinnostaa hirveästi. Se vetää osakekauppoja. Kyllä mä ne kertoisin. Nokia, Nokia. Aina. Menneisyysmieli. Salkku tän Nokia. Ja lisää pitää saa. Oi vittu, mulla on jotenkin. Mikä YT-kupu? Nokia. Hippi. Nokia, Nokia. Ei. Klassinen rystyvipsi. Mä vähän ajattelin, että se on virhe syöttää sulle no, semmosesta paikasta, mistä ei täydy vetää heti. Tää eka erää mä vielä lämmennyt. Mä tulin just ulkoa, mulla ja unohdit näpi, aloittaa jää. Taas. En unohtanut! Eiku, joo unohdit. Joo, parempi, että sanot niin vaan. Joo, mä yhden voittanut, se on ihan hyvä. Oi jumala, no niin. Löysin paikkani. Ah, ei se... Se tee mistä. Nyt. Pidä itte vaan. Hiisaaminen. Äijä otti vittu multa. Maks, maks. Kuka otti jäädä? Ja kuka teki huori? Ah! En arvaa kyllä. Jaa! En edes huomannu. Nyt! Ooo! Oh. Just. No, hyvä. Toivotan. Late face-up. Mitä se tarkoittaa? Mitä pitää? Mä ainakin aikaista. Kokeile vaikka sittoa sitä. Mä haluun sittoa. Se on nyt se. Pakita. Ja no. Nyt mä olin... No vedä! Okei. Okay. Ja mä vittu naputin! Oh! Vedä! Kuka ei vedä? Menikö Heikura hakee kahvia tai jotain? Mihin mä olisin tossa vetänyt? Esim. Maali. Mä oon halauttanut tai jotain. Ei tee mitään! Ajatteliks, et maalivahti tekee liikkeen ensin? Niin mä... Syöksyy jompaa pahulma. Niinhän se teki. Niinhän se teki. Oh oh. Niinku sä vedi. Oh oh. Noin. Klassi. Oi, vase.
Siinä oli tylsä maali taas, hei. Se on, se on kyllä. Voi herra jumala. Sata sadasta. Se näytti hyvältä, että se jaksaisi veivat kunnolla, mutta kädet ei loppu kesken. Joo, vähän. Ouu, oh, no. Hyvänäköinen tilanne, kun meitä on kolme siellä maalin takana. Todellakin. Ei se sidoikin. Oho. Noniin, hyvä, hyvä syöttö. Niin. Tuletko sieltä? Joo. Jaha. Sieltä tuli paremmin. Kysyit vaan niinku huvikset. Vittuillaks. Niin. Kaikkeni yritin, että me olisi tuleeko sä sieltä, että mä syötän botilla? Meikä. Oho, kolme. Ei paha. Neljä, alat eteen. Hyvää peliä. Pidän siitä, miten pelaamme. Jatketaan samaan malliin. Niin. Hui oi kyllä. Taisi olla hakemassa kaffet se. Taisi olla single. Mitä nyt? Te ootte multa täällä vieläkin, et pelaa ottelua. Aa, näköjään sä et oo. Mihin äijä mennä? Mä olen pukkaris, mut mä tuun. Men pois, et otaks. Okei. Okay. Jäseniä pukukoppissa nolla. Niin kun me pelataan kolmat erää, lähdikö nyt vittu? Mihin äijä lähti? Luulit, et talo. Oikeesti. Säännöt mie. Etkä kyllästy tähän, en voida vielä enää voittaa. Mitä vittua? Klassi. Ei enää voi voittaa. Vaan erää enää. Valmentaja sanoi, että emme voida voittaa. Mun valmentaja sanoi, että hyvää peliä, jatketaan siitä mihin. Valmentaja sanoi, lähe himaan. Suihkun kautta kotiin. Niin. Tää on nähty. Sitten vaan nöyrän lähtee. Mitä vittua? Jumalauta. Mä olin täysin ajatuksissa. Juu, ehkä vähän. Lähtee meni. Ire. Mitä tässäkin nyt sitten? No. Jos se muuten pottekissa ja pisteen, niin tuleekohan ne mulle? Ei ne tuu. Tää sitä on jäljellä. Ihan vittuusti. On tätä vielä. Tai ne vielä jatkoi. Niin, se kyllä. Ainakin tän jälkeen. Ei, vittuun kempo. Saata. Nyt vituttaa tää harjoittelukin täällä niinku huumepäissä, niin piti vaan pois sieltä. Toi kyllä ihan... Jaaha, ja ne teki hyvää. Se vielä jatkoa menee varmaan. Kyllä tää on vielä mahdollinen. Nätti! Nätti! Hieno kynä! Syli hyvä. Maali tykkä. Simo on suma. Sinäkin, minun vastustaisikin jossain aineessa. Tää kun tekee maaleja koko ajan. Todellakin. Tästä 5-1. Ei mut mä saastuis parilta miinukselta. What up? Tää oli hyvä peli kyllä. Joko se loppuu?